Voikohan nää olla niitä viime kesänä, kun mä ihmettelin, kun kuuluu ääniä jostain, niin ilmastointihormiin oli tehty pesä. Niin voiks nää olla näitä samoja viime kesän tuotteita? Ja onks nää nyt sit pykäämässä pesän tonne samaan osoitteeseen? Ainakin tuollakin on vittu yksi. Tän päivän aamun kolina saattoi olla kyllä tuo. Joo. Tuli tässä mieleen muuten semmonen homma, että mä tässä yhden asianajajan kanssa juttelin ja tuli puheeksi vaan se Kuopion kannabishomma. Sormenjälki ei kelvannut todisteeksi. Niin, se on kuulemma se linja nyt muuttunut tuolla jollain tavalla tuolla oikeusasteissa, että enää sitä annettu. Kun poliisi on kuulemma tehnyt sellaisia vääriä todisteita, niin ne alkaa nyt kääntyä nämä poliisin sikailut sitten poliisia itseään vastaan. Ja se on oikein hyvä asia, se. Koska mulla on itselleenkin käynyt sellainen tapahtuma, että poliisi vähän väärenti todisteita. Ja mä en kyllä sitä pystynyt millään todistamaan, että näin tapahtuu, mutta mä sen itse tiedän. Ja mä oon oikeesti aika tyytyväinen, että tolleen tapahtuu ja tollasia päätöksiä oikeudesta tulee, koska tänne pitäisi saada semmonen lainsäädäntö kuin on Jenkkilässä tos kohtaa, että jos poliisi ryssii, niin syytän nuri. Se aiheuttaisi sen, että poliisi ei oikein voisi sooloilla, miten sattuu noita hommeleitaa tuolla. Tuolla kentällä ja kaikki asiat pitäisi mennä niin kuin lakia ja asetusten mukaan. Nythän poliisia ei niin kuin valvo kukaan. Mulla on ääni mennyt. Mä otin viinaa tossa aika rankasti ja tälleen. Oisin saattanut poltella kannabista, jos olisi ollut, mutta kun ei se ole laitonta. Sitä ei myydä tuolla kaupoissa, niin sitä ei oikein saa mistään. Mutta tollasta tänään lähdetään aamulenkille tässä rontinkaan ja kävellään täällä. Niin kuin näette, niin ei täällä taas enää lunta kauheasti ole. Pian pakkanen täällä on kyllä täällä Uudenkylän raitilla tällä hetkellä, mutta hyvä muuten on olla ja ihmetellä näitä oppeleita, vittu, että on taas. Tontti, odota vähän. Tuleeko sieltä juna vai auto? Kuka sieltä tulee? Mun suhina kuuluu. Saas nähdä, mitä sitä ensi kesänä saisi aikaiseksi, joko on viimeinen kesä. Täytyy varmaan jotain muistelmia ruveta kirjoittelemaan, perkele. Vittu, kaikki saatanan kirjan sivut vaan auki, perkele. Ei tässä mitään salailtavaa ole. Voiku siinä on menossa saatana roskikseen helvetin hyvät hyllyt. Voi kun on menossa helvetin hyvät hyllyt roskikseen. Voi voi. Oi, oi. No, ne on jo varmaan homeessa. Ei pääse sitä siitä hyödyntämään. Et voin muuten käydä kysymässä, että saisko sen siitä ottaa. Äkkiähän sen olisi tuossa kärryllä käynyt hakemassa. Tuollakin olisi helvetin hyvä vaunu muuten jemmassa, kun saatana. Sais tuolla sen isomman jostain. No en mä tiedä, vittu. Sekin on sitten vielä bensaa sitten, tai naftaa vittu enemmän. Ja tarvii katsastaa ja kaikkea saatanaa. Kalliiksi tulee. Toisaalta se olisi kyllä parempi tommonen asuntovaunu kuin hinattava laite. Siellä olisi sitten kumminkin kaikki kaasuhellat ja suihku olisi vitun kiva olla olemassa. Oma paska huusi. Pärjäis hyvin. Hohojaa. Kyllä se elämä on. Ei me rontti sinne mennä. Tuus tänne nyt.
haluaisi lähteä leikkiin aina kaikkien kanssa. Hohojaa. Mistähän saisi äänenkorjausainetta? Onko se 013? 013 ja bileet paranee. Rallalallalallalallalallalla. 013. Sunnuntai-aamun rallattelu. Miksei kukaan tee kappaletta 013? Sehän on yksi perinteisekkäimpiä nimiä, numeroita. Sen numeron äärellä on monta iloista rallaa menty. Sillä lähtee päivä käyntiin. Se pistää tanssialan liikkumaan ja hytkymään ja iloisesti laulamaan. Kyllä, 013 päivään kuin päivään. Tulisiko sieltä saisse? Nyt taitaa tulla saisse, kuulkaa, sinne pusikkoon. Miksi se pitää mennä tuollaiseen paikkaan virittämään? Eikö helpompia paikkoja ole? Rontti, tuleeko luumupuu? Rontti, luumupuu. Noin, tuli luumupuu sinne. Hyvä, Rontti. Täällä. Pitikö ruopasta vähän se? Piti ruopasta. Tuu, Rontti, tänne näin. Täällä. Piti ruopasta vähän se. Täällä näin. Tule, tule. Makkara. Makkara. 013. Täällä. Vittu, mä alkaa pyörittää tätä. Nyt kopsahti pää siihen, saatana. Nyt kopsahti, enää näyki. Kopsahti perkele pää. Ei näyki, saatana. Ei. Vittu, ei. Saatana, kun se sattuu, kun se tulis miljoonaa. Toinen puoli nyt. Oi, oi, virtaa riittää, saatana. Virtaa riittää. Hyppää. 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 Vittu, olisit hypännyt sit yli. No ei. Ai ai, pitäisikö mennä kahvia keittelemään? Kahvetta naamioon. Siihen kuulkaas aukeaa taas ravinteli kuulemma. Se on hyvä juttu. Siinä on kuulemma viinaa sitten saa ja kaikkea saa. En tiedä mitä sinne tulee. Saisi tulla jotain live-juttuja. Katsotaan kuinka pitkään toi tossa pyörii nyt tällä kertaa. Toivottavasti se pyörisi vähän pidempään kuin viimeksi. Paikkahan on hieman haasteellinen, mutta silloin kulta-aikaan, Haarikan kulta-aikaan, niin täällähän kuulemma ihan viereisistä kapakoista kävi porukkaa. Ja näillä oli joku poikkeusjuttu, joku aika 4 kiinni juttu. Syrjäsen sijainnin takia. Mun mielestä sellainen pitäisi saada tänne nytkin, että se ravintola pyörisi siinä vähän paremmin. Ja täältä sitten valu, saatana, lähikunnista tänne viimeisille minuuteille vielä ihmisiä juhlimaan. Että semmonen tapaus tällä kertaa.